sen täältä ketään toimittajia. Mä oon toimittaja. Toi on mikrosiru. Se löytyy jauhelihapihvistä vauvan suusta. Lemmikkieläinten keskusrekisteri on Belgiassa ja niillä on myös pääsy eri maiden lajiorganisaatioiden tietokantoihin. Tell me why you came. The microchip of your pony was found in Finland in baby food. I know where it went. Where? Get your jacket, I'll show you. You bought this horse a while ago, so. It's a pony. No, tää on hyvä jutun alku. Tulet mulle töihin ja rahaa saat niin paljon kuin ikinä jaksat tehdä. Laundromat. Is that how you just call it? You can buy a horse this month and sell it next month. 5 times more expensive. This is a very funny little plan. Mitä nää on? Hevosia. Nää on ihmisiä, joille ei voi antaa katteettomia lupauksia. Se on järjestelykysymys. Fene löytyy. Ajelehtimasta selältä. Eli miestä ei ole näkynyt? Ei. Ja ruumistakaan ei ole missään? Isänne henkivakuutuksen korvaussummaa nostettiin. Voisiko olla niin, että hän tunsi jotain uhkaa tai... Tämä vitu uhkaa.